Hyvää päivää sinne verkon toiselle puolelle ja tervetuloa tähän webinaariin, jossa tullaan esittelemään tarkemmin sitä, että miten yritysten kustannustukea tullaan ja voidaan hakea. Tämä tilaisuus on ollut ennennäkemättömän suosittu. Olimme yllättyneitä siitä, että osallistujien määrä, noin 500 kappaletta, täyttyi äärettömän nopeasti. Ja olemme pahoillamme siitä, että osa halukkaista ei sopinut suoraan lähetykseen mukaan, mutta tämä tilaisuuden tallenne tuodaan meidän web-sivuille osoitteeseen ek.fi näkyviin mahdollisimman pian ja viimeistään huomenna. Minun nimeni on Jouni Hakala, vastaa EK:ssa johtoryhmässä elinkeinopolitiikasta ja yrittäjyydestä ja olen siinä roolissa EK-PK-johtaja. Viime kuukaudet täällä Elinkeinoelämän keskusliitossa on aika pitkälle keskittynyt tähän koronaan ja sen hoitamiseen ja myöskin ratkaisujen löytämiseen, jolla suomalaisia yrityksiä voitaisiin viedä pahimman yli. Maaliskuun puolessa välissä, ihan siinä kriisin alkuvaiheessa, saimme runsaasti palautetta teiltä, hyvä yleisö, ja näimme hyvin nopeasti sen, että miten syvä kriisi tästä oli tulossa. Ja sen pohjalta teimme nipun ehdotuksia. Osa koski rahoitusjärjestelmää, joka on toiminut Suomessa varsin hyvin, ja myöskin esitimme jo silloin ihan suoria tukia yrityksille, jotta tämä pahin vaihe pystyttäisiin ohittamaan niin, että jälki niin yrityksille kuin yritysten työntekijöille olisi mahdollisimman pieni. Toinen olennainen ratkaisu, joka saatiin aikaan, oli työmarkkinajärjestöjen kesken solmittu sopimus, jossa näitä YT-prosesseja joustavoitettiin, ja tämähän tulee nyt jatkumaan vuoden loppuun saakka. Tästä olemme saaneet varsin hyvää palautetta, ja tämä on myöskin hyvin tarpeellinen. Mutta kaikesta huolimatta, toukokuun lopussa työ- ja elinkeinoministeriön tilastojen mukaan Suomessa oli noin 430 000 työtöntä, eli elämme valitettavasti tällä hetkellä massatyöttömyyden aikaa. Ja tämän tukimuodon tarkoituksena on tosiaan pyrkiä viemään suomalaisia yrityksiä pahimman yli niin, että vahingot jäisi mahdollisimman pieneksi. Meidän yrityskyselyissä, niin sanotussa koronakyselyissä, joita ollaan tehty aika monta kappaletta tässä lähes kuukauden väliin, aluksi jopa parin viikon välein, tuli hyvin nopeasti esille tarve siitä, että niin sanottujen kehittämistukien ohella, jotka tuli silloin alkuvaiheessa käyntiin, yrityksillä on suuri tarve tällaiseen yleiseen koronatukeen. On erittäin hyvä asia, että tämä saadaan nyt käyntiin ja 7.7. ihan suoraan jakeluun. Tämä on ollut meidän EK:n kärkitavoite jo tässä monta viikkoa. Tiedämme varsin hyvin, että osa yrityksistä kokee, että tämä ei tule toimimaan heidän kohdallaan. Siinä on tiettyjä kriteerejä, jotka voivat olla ongelmallisia, mutta pidämme siitä huolimatta kuitenkin tärkeänä, että saamme pään auki ja pystymme nyt avaamaan tämän pelin ja tarvittaessa sitten jatkamaan ehkä jollain tavalla muutettuna tätä kustannustukea sen jälkeen, kun saadaan nämä ensimmäiset käyttäjäkokemukset. Valtionkonttori tulee esittelemään lähemmin sitä, että miten tukea haetaan. Haluan omasta puolesta kiittää Valtionkonttoria siitä erittäin rakentavasta ja asiakasystävällisestä asenteesta, mitä olemme heidän kanssa keskustelussa todenneet. Heillä on pyrkimyksenä mahdollisimman pitkälle digitalisoida hakemuksia. Tämä on hyvin nykyaikaista ja toivon mukaan saadaan tämä hakemusprosessi suurimman osan yritysten kohdalla tehtyä niin joustavaksi kuin mahdollista. Ja tosiaan tämän webinaarin pääaihe on antaa ihan käytännön neuvoja, eli luovutan puheenvuoron kustannustuen käytännön hakemisesta ja kustannustuen ehdoista palvelupäällikkö Tuomo Yliluomalle Valtionkonttorista. Tuomo, ole hyvä. Kiitoksia. Kiitos ja hyvää iltapäivää munkin puolesta. Olen tosiaan Tuomo Yliluoma. Tässä kustannustukihankkeessa, sen toimeenpanossa Valtiokonttorissa, niin toimin yhtenä palvelupäälliköistä ja nyt tänään teille olen kertomassa tämän kustannustuen ehkä enemmän nimenomaan niin kuin juridisesta puolesta, millä ehdoin yritykset kustannustukea voi saada, miten se kustannustuki käytännössä sitten yritykselle määräytyy ja mun jälkeen lauteelle astuu sitten Tuuli Karjalainen, joka kertoo ehkä vähän käytännönläheisemmin, miten kustannustukea meiltä sitten ihan oikeasti pääsee hakemaan tällä sähköisellä hakemuslomakkeella. Kustannustukea koskeva lakihan on tänään 1.7. astunut voimaan ja samoin myös sitten tämän lain nojalla annettu valtioneuvoston asetus, jossa tarkemmin on sitten määritelty ne toimialat, jotka
tämän tukimuodon piiriin kuuluu. Eli nyt meillä on voimassa oleva ja laki ja asetus, mitä me päästään sitten toimeenpaneen. Hakuaika alkaa niin kuin tuossa todettiinkin, niin ensi viikolla 7.7. Ja sitä on sitten tuonne elokuun loppuun saakka. Eli se on ihan hyvä huomioida, että tuki on lakisääteinen. Jokainen yritys, joka laissa säädetyt kriteerit tuen myöntämiselle täyttää, tulee tämän tuen saamaan, joten sen puolesta ei ole välttämätöntä heti silloin 7.7. sitä tukea hakea, vaan sitä ehtii hakemaan sitten koko heinä ja elokuun ajan meiltä. Jos ensin katsotaan vähän, että mikä kustannustuki noin niin kuin tarkalleen ottaen on, kenelle se on tarkoitettu. Kustannustuki on yrityksille tarkoitettu ja nimenomaan sellaisille yrityksille, joiden liikevaihto nyt sitten tämän koronaviruspandemian aikana ja ehkä niistä johtuvien rajoitustoimenpiteiden vuoksi on merkittävästi laskenut. Ja toisaalta yrityksille, joilla tästä liikevaihdon laskusta huolimatta on sitten kuitenkin tämmöisiä vaikeasti sopeutettavia kustannuksia, kiinteitä kuluja, palkkakuluja, joita ei sitten ole voinut samassa suhteessa sen liikevaihdon laskun mukaan kuitenkaan vähentää. Eli nimenomaan näihin kiinteisiin kuluihin ja palkkakuluihin tähän kustannustuen on tarkoitus nyt sitten pureutua ja tuomaan helpotusta niihin. Kustannustuen tarkoituksena, jos ajatellaan vähän noin niin kuin laajemminkin, niin varmasti pyritään tukemaan yritysten maksuvalmiutta, jotta mahdollisimman vähän sitten tämän koronapandemian johdosta yritykset ajautuisi sitten suoranaisesti konkurssiin. Ja niin kuin äskeisessäkin puheenvuorossa todettiin, työttömyysluvut ja niiden kasvu on tietysti niin kuin kaikki huolestuttava asia ja me uskotaan ja toivotaan, että tämä kustannustuki myös tarjoaa sitten sitä kautta, että pyritään tukemaan yritysten toimintaa tämän akuuteimman vaiheen yli, niin myös sitten työllisyystilannetta sitä kautta helpottamaan. Kenelle kustannustuki sitten on tarkoitettu? Laki koskee Suomessa toimivia yrityksiä ja heille myönnettävää määräaikaista kustannustukea. Yrityksen käsite on tässä laissa tarkoitettu laajana. Eli lain esitöissäkin on viitattu EU:n kilpailuoikeuden tarkoittamaan yrityksen käsitteeseen, eli yrityksiin on kaikki taloudellista toimintaa harjoittavat yksiköt, riippumatta sitten niiden oikeudellisesta muodosta tai rahoitustavasta. Tämä kustannustuki on tarkoitettu myös sitten voittoa tavoittelemattomille yksiköille, kuten yhdistyksille ja säätiöille ja myös sitten luonnollisille henkilöille. Riippumatta tosiaan siitä, että tavoitellaanko sillä toiminnalla varsinaisesti voittoa, kunhan ne taloudellista toimintaa sitten harjoittavat. Taloudellisella toiminnalla me tarkoitetaan kaikkea toimintaa, jossa tavaroita tai palveluita tietyllä markkinalla sitten tarjotaan. Ainoa rajaus tämän soveltamisalan osalta laissa on, että tämä laki ei koske maatalouden alkutuotantoa, kalataloutta eikä vesiviljelyalaa. Tämän alan toimijoille on sitten erilliset tuet joita käytännössä hallinnoi sitten maa- ja metsätalousministeriö, sen alaiset toimijat. Kustannustuki käytännössä määräytyy tällaisen kaksivaiheisen kriteeristön avulla. Ensimmäisessä vaiheessa tarkastellaan sitä toimialaa, jolla yritys toimii, kuuluuko se toimiala tukeen oikeutettujen toimialojen piiriin. Ja sitten tämän toimialaa koskevan tarkastelun jälkeen siirrytään yrityskohtaiseen tarkasteluun, jossa sitten tarkastellaan muun muassa sen nimenomaisen tukea hakevan yrityksen liikevaihdon laskua, niitä kiinteitä kustannuksia, palkkakustannuksia ja niin edelleen.
Jos lähdetään toimialarajauksesta liikkeelle, lain mukaan tukea voidaan myöntää niille yrityksille, joiden päätoimiala 1.4.2020 kuuluu tuen piiriin. Käytännössä Valtiokonttori saa tämän toimialatiedon suoraan Verohallinnolta, eli se toimialatieto, joka Verohallinnolla on, on tässä toimialan määrityksessä merkityksellinen. Tuen piiriin kuuluvat toimialat on nimetty valtioneuvoston asetuksella. Siellä on tällä hetkellä 368 toimialaa, joille tämä tuki on tarkoitettu. Miten tämä määritys on käytännössä sitten tehty, miten ne 368 toimialaa on tähän asetukseen päätynyt, niin käytännössä sen toimialan huhtikuun 2020 liikevaihtotietoa on verrattu sitten vertailuajankohdan keskimääräiseen kuukausikohtaiseen liikevaihtoon. Vertailuajankohta tässä on vuoden 2019 maalis-kesäkuu, eli tämmöinen 4 kuukauden pätkä. Eli koko toimialan liikevaihtotieto on verrattu vertailuajankohdan liikevaihtotietoon, ja jos sen toimialan liikevaihto on sitten huhtikuussa 2020 vähentynyt vähintään 10%, niin silloin toimiala on päätynyt tätä toimialaluokitusta koskevaan valtioneuvoston asetukseen ja sitä kautta tukeen oikeutettujen toimialojen piiriin. Tässä laissa on sitten kuitenkin myös säädetty, että mikäli yritys ei kuulu lähtökohtaisesti tuen piiriin kuuluviin toimialoihin, yritys ei toimi sellaisella toimialalla, joka tässä valtioneuvoston asetuksessa olisi tuen piiriin kuuluviksi toimialoiksi määritetty, niin yritys voi hakea tätä tukea Valtiokonttorilta erityisen painavista koronapandemiaan liittyvistä syistä. Eli tämmöinen harkinnanvaraisuuselementti siellä on olemassa. Yrityksen laki lähtee nimenomaan siitä, että yrityksen on osoitettava ne syyt, joiden vuoksi sen tukea hakevan yrityksen tilanne poikkeaa sen toimialan yleisestä tilanteesta, sekä se, että se liikevaihdon lasku on nimenomaisesti syy-yhteydessä koronapandemiaan, eikä esimerkiksi kausivaihteluun tai muihin tämmöisiin koronapandemiaan liittymättömiin syihin. Sillä erityisen painavalla syyllä, joka siellä lakitekstissä on mainittu, siihen on muun muassa talousvaliokunnan mietinnössä otettu kantaa. Siellä todetaan, että sitä harkintaa olennaisilta osin ohjaa se, että jos yritys pystyy osoittamaan sellaisen julkisoikeudellisen rajoituksen, eli esimerkiksi lain tai asetuksen kohdan, tai sitten kirjallisen määräyksen, jonka johdosta se elinkeinon harjoittaminen on vaikeutunut, ja tämä rajoitus on kohdannut sitä tukea hakevaa yritystä esimerkiksi alueellisten tai muiden tällaisten useita yrityksiä koskevien syiden vuoksi sitten raskaammin kuin toimialalla toimivia yrityksiä noin yleisesti, niin siinä kohtaa voitaisiin katsoa, että tämmöinen erityisen painava syy voisi olla käsillä. Eli vahva lähtökohta erityisen painavan syyn olemassaololle on se, että yritys pystyy osoittamaan nimenomaan tällaisen julkisoikeudellisen rajoituksen tai kirjallisen määräyksen, jonka johdosta se toiminta on sitten selkeästi hankaloitunut ja että se yrityksen tilanne jollain tapaa vielä poikkeaa erityisesti sen toimialan yleisestä tilanteesta. Ja tässä harkinnanvaraisuutta koskevassa kanavassa on myös sit hyvä huomioida vielä se, että Valtiokonttori voi tämän harkinnanvaraisuutta koskevan momentin osalta poiketa ainoastaan nimenomaan tästä toimialarajauksesta. Eli kaikkien muiden tuen myöntämisten ehtojen on täytyttävä siinäkin tapauksessa, että sit harkinnanvaraisesti poimitaan joku yksittäinen yritys sen toimialarajoituksen ulkopuolelta tuen piiriin. Eli ne yrityskohtaiset ehdot on siinäkin tapauksessa aina kaikkien täytyttä. Tämä toimii hyvänä siirtymänä nimenomaan niihin yrityskohtaisiin tuen määräytymisperusteisiin. Käydään ensin läpi mitkä tekijät
vaikuttaa sen tuen määrään ja sen jälkeen käytännössä, että miten se tuki sitten ihan konkreettisesti määräytyy, millaisella laskukaavalla se tuki sitten yritykselle lasketaan. Ensimmäisenä tekijänä, joka tämän tuen määräytymiseen vaikuttaa, on tukikauden liikevaihto. Tukikauden liikevaihdolla lain mukaan tarkoitetaan yrityksen huhtikuun 2020 liikevaihtoa, tai yritys voi sitten halutessaan myös hakemuksella vaatia, että yrityksen tukikauden liikevaihtotietona pidetään keskimääräistä kuukausikohtaista liikevaihtoa 1.4.–31.5.2020. Eli lähtökohtaisesti huhtikuun 2020 liikevaihtotieto, mutta jos yritys niin haluaa, niin voidaan käyttää myös huhti-toukokuun keskimääräistä liikevaihtoa. Vertailuajankohdan liikevaihto on toinen tekijä, joka tähän vaikuttaa. Vertailuajankohdan liikevaihto on yrityksen keskimääräinen kuukausikohtainen liikevaihto sillä vertailuajankohdalla, joka lähtökohtaisesti on se 1.3.–30.6.2019. Jos sitten on kuitenkin kyseessä niin sanottu uusi yritys, eli yritys on aloittanut toimintansa 1.3.2019 tai myöhemmin, niin silloin yrityksen vertailuajankohtana pidetään 1.1.–29.2020, eli tämän kuluvan vuoden tammi-helmikuuta. Nämä liikevaihtotiedot, sekä tukikauden liikevaihto että vertailuajankohdan liikevaihto, saadaan lähtökohtaisesti yrityksen verohallinnolle tekemien ALV-ilmoitusten mukaan. Eli ne tulee Valtiokonttorille verohallinnolta automaattisesti, kun yritys tukee meiltä hakee. Mutta jos yrityksellä on sitten alvitonta myyntiä tai yritys ei ole kuukausi-ilmoittaja, eli joko neljännesvuosi- tai vuosi-ilmoittaja, niin siinä tapauksessa yritys sitten ilmoittaa nämä liikevaihtoa koskevat tiedot sillä hakulomakkeella. Mikäli on kuukausi-ilmoittaja, tekee ALV-ilmoitukset verohallinnolle kuukausittain, niin liikevaihtoa koskevia tietoja meille ei tarvitse ilmoittaa erikseen. Näiden liikevaihtoa koskevien tietojen lisäksi tuen määräytymiseen vaikuttaa tukikauden palkkauskulut. Eli me huomioidaan automaattisesti tukikaudelta, eli 1.4.–31.5.2020 maksetut yrityksen työntekijöiden palkkakulut sellaisenaan kuin tulorekisterin tiedot ne meille osoittaa. Eli tulorekisteristä saatavien tietojen mukaan me mennään. Näitä palkkakuluja myöskään yritys ei hakemuksella erikseen meille ilmoita, vaan me saadaan ne suoraan tulorekisteristä. Tukikauden kiinteät kustannukset on puolestaan sitten niitä kuluja, joita yritys sillä hakemuksella meille nimenomaisesti ilmoittaa. Laissa on säädetty ne kiinteät kulut, joita voidaan tämän tuen määräytymisessä huomioida. Laissa on todettu, että tuen määräytymiseen vaikuttaa vuokrakulut ja muut kulut omassa käytössä olevasta kiinteistöomaisuudesta, laite- ja esinevuokrat sekä sitten käyttöoikeuskorvaukset ja lisenssimaksu. Ja mikä on myös hyvä huomata, niin lain mukaan me voidaan nimenomaan näitä kiinteitä kuluja huomioida sitten sen korvauksen määrän laskennassa enintään 50% kuukausitasolla sen yrityksen vertailuajankohdan keskimääräisen liikevaihdon osalta. Eli korvaukseen oikeuttavat kiinteät kustannukset ei saa ylittää kuukausitasolla puolta sen yrityksen vertailukuukausien keskimääräisestä liikevaihdosta. Jos esimerkinomaisesti ajatellaan, että yrityksen keskimääräinen kuukausikohtainen liikevaihto vertailuajankohdalla olisi 100 000 euroa, niin sekä huhtikuulta että toukokuulta voidaan 50 000 euroa enintään sitten kiinteitä kuluja ottaa mukaan tähän laskelmaan. Toki jos yritys ilmoittaa meille enemmän niitä, niin se ei ole mikään tuen myöntämisen este, mutta että niitä huomioidaan sitten enintään se 50%. Viimeisenä kohtana, mikä vaikuttaa sitten myös sen tuen määrään, on yrityksen muualta saamat
nimenomaan koronapandemian vuoksi myönnetyt valtiontuet tai sitten koronapandemiaan liittyvät vakuutuskorvaukset. Laissa on säädetty ne tuet, jotka meidän tulee sitten yhteensovittaa. Siellä on ensimmäisenä kunnan myöntämä yksinyrittäjätuki tai muu koronapandemian vaikutuksia lievittämään tarkoitettu tuki. Tämä tuki huomioidaan ihan täysimääräisesti. ELY-keskusten sekä sitten Business Finlandin myöntämät kehittämistoimenpiteisiin tarkoitetut tuet tai sitten ELYn tilanneanalyysiin tai Business Finlandin esiselvityksiin osoitettu tuki huomioidaan, mutta nämä enemmän niin kuin kehittämistoimenpiteisiin liittyvät tuet huomioidaan lain mukaan 70%. Eli niitä ei ihan täysimääräisesti huomioida. Huomioidaan sitten myös ravitsemusyritysten uudelleentyöllistämisen tukemiseen sekä sitten toiminnan rajoitusten hyvittämiseen tarkoitetut tuet. Ne huomioidaan taas ihan täysimääräisesti. Ja sitten viimeisenä kohtaana on muu koronapandemian vaikutuksia lievittämään tarkoitettu tuki, joka on siis säädetty tai sitten valtion talousarviossa osoitettu nimenomaan koronapandemian vaikutuksia lievittämään, niin ne huomioidaan myös, ja vakuutuskorvaukset, jos on saanut semmoisia, mitkä liittyy nimenomaan koronapandemiaan. Tämmöisenä muuna tukena esimerkiksi opetus- ja kulttuuriministeriö on myöntänyt tietyille liikunta- ja urheiluseuroille tukia. Teatterit on saanut myös opetus- ja kulttuuriministeriöltä, ne on sen tyyppisiä tukia, mitkä tässä kohtaa tulee ilman. Tässä on hyvä huomata, että me käsitellään nämä tuet nimenomaan sen hakemushetken tiedon mukaan, ja meille tulee ilmoittaa ne tuet, jotka on silloin, kun se hakemus meille tehdään, niin sille yritykselle myönnetty. Eli se hakemushetki ratkaisee sen hakemuksen käsittelyn näkökulmasta, mutta jos sitten jälkeenpäin myöhemmin vielä saa jotain tukia, jotka on lakisääteisesti säädetty huomioon otettavaksi, niin tähän sisältyy semmoinen jälkitarkastuselementti. Eli me siinä vaiheessa, kun kaikki nämä koronatuet on myönnetty, niin meidän tulee tarkastaa, että me ollaan oikein yhteensovitettu sitten yrityksen saamat kaikki tuet. Mutta hakemushetkellä nimenomaan ne myönnetyt tuet meille tulee ilmoittaa, ja sen mukaan me myös se päätös siinä vaiheessa sitten tehdään. Ja sitten kun kaikki nämä edellä mainitut tuen määräytymiseen vaikuttavat tekijät laitetaan laissa säädettyyn laskukaavaan, huomataan, että siellä verrataan ensin tukikauden liikevaihtoon siihen vertailuajankohdan liikevaihtoon. Siitä vähennetään ensin 0,3, joka vastaa siis 30% liikevaihdon alenemaa, joka tässä on siis sen yrityksen oma vastuu. Tästä voi vetää myös johtopäätöksen, että yksi tuen myöntämisen edellytys on se, että yrityksen liikevaihto on tukikaudella laskenut yli 30%. Sillä luvulla, joka tuosta liikevaihdon tarkastelusta saadaan, kun siitä on vähennetty yrityksen omavastuuosuus, niin kerrotaan sitten yrityksen meille ilmoittamat kiinteät kustannukset ja tulorekisteristä saadut tukikauden palkkauskulut. Tämän laskelman osoittamasta määrästä vähennetään sitten ensin ne muut tuet, joita yritys mahdollisesti on myös saanut. Tuet, jotka laissa on säädetty huomioon otettaviksi. Jos sit siinä vaiheessa vielä laskelma osoittaa yli 500 000 € yritystä kohti, niin laissa on säädetty, että enintään tämä tuki voi olla 500 000 € yritystä kohti. Tällä tuella on myös sitten alaraja, eli pienin mahdollinen tuki, joka maksetaan, on 2 000 €. Eli alle 2 000 € tukia ei makseta, sillä on käytännössä perusteltu, että sillä vähäisemmillä summilla ei ole sitten sellaista merkitystä yritysten konkurssin osalta esimerkiksi, että ei ole tarkoituksenmukaista maksaa sitten pienempiä. Eli tukisumma voi olla jotain 2 000 ja 500 000 € välillä. Sen lisäksi, mitä tuossa edellä on käyty tämän tuen määräytymisen
määräytymiseen liittyen, niin yrityksen täytyy täyttää tietyt tuen myöntämisen yleiset edellytykset, jotta se voi tätä kustannustukea saada. Eli jotta yritys voi saada tukea eka 4.31.5.2020 välisenä aikana syntyneisiin kiinteisiin kustannuksiin ja niihin palkkausmenoihin, niin yrityksen tukikauden liikevaihdon tulee ensinnäkin olla pienentynyt sitten yli 30% siihen vertailuajan kohtaan ja nimenomaan vertailuajan kohdan keskimääräiseen liikevaihtoon nähden. Se oikeastaan tuossa äskeisessä laskukaavassa tulikin jo esille. Sen lisäksi yrityksen vertailuajankohdan liikevaihdon tulee olla vähintään 20 000 €. Ja yritystä ei saa myöskään koskea mikään kustannustuen myöntämisen esteistä. Käytännössä kustannustuen myöntämisen esteenä on, että mikäli yritys on EU-valtion tukisääntelyn tarkoittamissa taloudellisissa vaikeuksissa ollut 31.12.2019, eli jo ennen tämän koronapandemian puhkeamista. Tähän liittyen Tuulin esityksessä näkyykin tarkemmin meillä käytännössä hakemuksessa luetellaan ne kriteerit, jotka ei sitten tässä tapauksessa saa täyttyä. Eli kriteerit, joiden perusteella voitaisiin katsoa, että yritys on taloudellisissa vaikeuksissa ja yrityksen tulee sitten hakemuksellaan vakuuttaa, että ei ole tässä kohdassa tarkoitettu yritys. Sen lisäksi laissa on säädetty eräitä muita kustannustuen myöntämisen esteitä. Nämä liittyy lähinnä esimerkiksi verotukseen liittyvien velvoitteiden laiminlyöntiin, niin siellä on ehtoja, että ei saa olla verovelkarekisterissä merkintöjä, verovelkoja ei saa olla ulosotossa, yritys pitää olla merkittynä ennakkoperintärekisteriin ja niin edelleen. Sen lisäksi tämä konkurssi tai vireillä oleva konkurssi on tekijä, joka estää tuen myöntämisen. Tässä on oikeastaan kiteytetysti se, että miten ja millä perustein kustannustuki yritykselle määräytyy. Eli kaksivaiheinen harkinta, ensin tämä toimialaharkinta, sen jälkeen yrityskohtainen harkinta ja laissa säädetty aika tarkat kriteerit siihen, että miten se tuki sitten määräytyy. Tässä kohtaa mä annan puheenvuoron Tuuli Karjalaiselle, joka näyttää nyt sitten vähän tarkemmin, että miten näitä tietoja meille pääsee sitten antamaan, miten se hakemuksen pääsee ihan oikeasti meille jättämään. Kiitos. No niin, kiitos Tuomo ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Eli olen Karjalaisen Tuuli Valtiokonttorilta, toimin siellä kehityspäällikkönä ja olen nyt ollut mukana tekemässä tätä sähköistä järjestelmää ja sähköistä hakemusta tähän kustannustukeen liittyen. Ja mä kerron ihan alussa ensin sellaisista toimista, joita yritys voi tehdä jo nyt ennen kuin hakemus aukeaa, sujuvoittaakseen sit sitä sähköisen hakemuksen käsittelyä ja täyttämistä. Eli sähköinen hakemus aukeaa 7.7. niin kuin Tuomokin tuossa jo mainitsi, mutta sitä ennen on tiettyjä asioita, jotka voi jo tässä vaiheessa tehdä. Eli meillä on nyt auennut Valtiokonttorin sivuille tämmöinen palvelu, josta voi käydä ensinnäkin tarkistamassa, että kuuluuko se oma yritys nyt tänne asetuksessa määriteltyjen toimialojen piiriin. Tuossa on mainittu se osoite, josta pääsee sitä toimialalistaa meidän verkkosivuilta tarkastelemaan. Ja oman yrityksen päätoimialan voi halutessaan käydä vielä tarkistamassa verohallinnon palvelusta, eli oma vero-sivuilta, koska me hyödynnetään meidän järjestelmässä nyt sitten sitä päätoimialaa, joka on verohallinnolle ilmoitettu 1.4.2020. Eli se on lain mukaan se toimiala, joka tässä toimii sitten kriteerinä. Ja sitten toinen tämmöinen seikka, jonka voi käydä tarkistamassa jo etukäteen, niin miten Tuomo tuossa äsken kertokin, että on tietyt laskentakriteerit, mitkä täytyy täyttyä, jotta sitten on oikeutettu tähän tukeen,
Ja meillä on nyt tämmöinen laskuri avattu meidän verkkosivuilla myöskin. Ja sitä käyttämällä voi nyt sitten saada tämmöisen suuntaa antavan arvion siitä, että minkälainen sen oman yrityksen tukisumma olisi ja täyttyykö ne liikevaihdon laskuun liittyvät ehdot. Eli tuonne laskuriin syötetään nyt vähän yksinkertaistetusti näitä summia, mitä tuossa äsken Tuomonkin esityksessä käytiin läpi. Eli vertailujakson liikevaihdon keskiarvo on ensimmäinen tieto, jota tuonne laskuriin tulisi täyttää. Ja siinähän oli, niin kuin Tuomokin mainitsi, niin kaksi mahdollista vertailujaksoa. Eli vanhemmille yrityksille vertailujaksona toimii toi 1.3.–30.6.2019 kauden kuukausittainen keskiarvo. Ja sitten jos yritys olisi perustettu 1.3.2019 tai sen jälkeen, niin vertailukautena toimii 1.1.–29.2020 ajanjakso. Ja kultakin noilta sitten kysytään nimenomaan sitä kuukauden keskiarvoa. Ja se oli tuo tieto tuossa ensimmäisessä vasemmassa ruudussa tässä meidän laskurissa. Ja sitten toinen tieto on tuohon laskuriin syötettävä se tukikauden liikevaihdon keskiarvo. Ja jos haluaa nyt sitten käyttää sitä huhtikuun liikevaihtoa laskennan perusteena, niin riittää, että syöttää tuohon huhtikuun liikevaihtotiedon. Mutta jos haluaa käyttää sitä huhti-toukokuun keskiarvoa, niin sitten tulee laskea siihen se keskiarvo. Eli tämä oli nyt yksi niistä valinnoista, jonka yritys voi itse sitten tehdä tätä kustannustukea hakiessaan. Tähän laskuriin syötetään nyt ihan sitten könttäsumma näistä tukikauden palkka- ja kiinteistä kustannuksista yhteensä. Eli se on tuossa keskivaiheella oleva kenttä. Ja siellä oli tosiaan, niin kuin Tuomo mainitsi, niin semmoinen ehto, että ne kiinteät kulut ei voi olla enempää kuin puolet kuukausittaisesta vertailujakson liikevaihdon keskiarvosta. Ja käytännössä tässä laskurissa, kun tähän voi syöttää nyt sen koko tukikauden kiinteiden kulujen summan, niin tässä se rajoittava tekijä on, että kiinteät kulut ei voi olla enempää kuin tuon vertailujakson se liikevaihdon kuukausittainen keskiarvo, eli summa, joka tuli tuohon ylimmäiseen laskentaruutuun. Ja sitten tänne voi syöttää vielä noi muualta saadut koronatuet, eli Business Finlandin ja ELY-keskuksen tuissa on samanlainen laskentakaava, niistä vähennetään se 70%, niin ne on tuohon alempaan vasempaan ruutuun. Ja sitten vielä ne muut tuet, jotka vähennetään kokonaisuudessaan, niin syötetään tuonne viimeiseen ruutuun, jos niitä on saanut. Ja sitten saa tosiaan tämmöisen suuntaan antavan korvaussumman, joka voisi sitten mahdollisesti olla se kustannustuen summa, mutta laskuri ei tietenkään ole mikään vielä lopullinen päätös. Ja niitä muita ehtoja, joita Tuomo tuossa kävikin läpi, niin ei tässä laskurissa tietysti voida huomioida. Eli sitten lopullinen päätös tulee tietenkin vain sähköisen hakemuksen ja päätöksen kautta, mutta tästä saa jo vähän osviittoa siitä, että minkälainen se tukisumma voisi olla. Tosi tärkeää jo ennen hakemuksen täyttämistä on se, että varmistaa, että kaikki tiedot, mitä verottajalle on ilmoitettu, niin on ajan tasalla. Ja tietenkin hyvin olennainen on se, että tilinumero on siellä verottajalla oikein, koska Valtiokonttori maksaa tämän tuen sille tilinumerolle, joka on nyt verottajalle ilmoitettu. Ja jos tällä hetkellä olisi siellä joku väärä tili tai tilinumero puuttuisi kokonaan, niin se voi nyt käydä tuonne Omavero-sivuille päivittämässä. Ja sen tiedon päivittämisen jälkeen meillä menee muutama päivä, että tieto sitten tulee meidänkin järjestelmään, niin se on semmoinen, joka kannattaa nyt tehdä sitten mahdollisimman nopeasti. Toki sen ehtii tehdä sitten vielä siinä hakukauden alettuakin, mutta toivottavasti sitten maltatte odottaa ja sitten vasta noin 7 päivää sen uuden tilinumeron päivittämisen jälkeen varsinaisesti sitten tulette täyttämään ja lähettämään hakemuksen, jotta varmasti sitten meilläkin on oikea tilinumero, kun sitä hakemusta käsitellään. Tässä on lueteltu niitä tietoja, jotka sinne hakemukselle sitten täytyy syöttää. Eli
juurikin näitä, mitä tuossa Tuomonkin esityksessä ollaan käyty läpi, eli niitä tuki- ja vertailukausien myyntitietoja kuukausitasolla. Jos ne oli sillä kuukausittaisella alvi-ilmoituksella jo tehty, niin silloinhan niitä ei tarvitse hakemukselle laittaa, mutta jos yritys on neljännesvuosi- tai vuosi-ilmoittaja, niin sitten tulee laskea kuukausittaiset myyntitiedot, jotka sitten hakemuksella annetaan. Eli se on sellaista tehtävää, joka voi nyt sitten tässä vaiheessa jo valmistella, että nämä tiedot on varmasti sitten olemassa, kun hakemusta alkaa täyttää. Kiinteät kulut myöskin niin täytetään kuukausitasolla, eli jos olisi jotain sellaisia kuluja, jotka on vaikkapa 3 kuukauden koontilaskuja, niin niistä sitten tulee jo valmistautua erottelemaan se kuukausitason summa niin, että pystyy hakemuksella ilmoittamaan sen huhti- tai toukokuun kiinteän kustannuksen osuuden sitten siihen tarvittavaan kohtaan. Ja noin muut talous- ja palkkatiedot me saadaan sitten Verohallinnolta ja tulorekisteristä, eli niitä ei tarvitse meille toimittaa. Tähän hakemukseen ei tule laittaa mitään liitteitä, eli me toimitaan niin, että meidän korvauskäsittelystä otetaan sit yhteyttä yritykseen, mikäli on sellainen tilanne, että me halutaan johonkin asiaan vielä selvitystä tai lisätietoa. Eli kulutositteet tietenkin säilytetään kirjanpitolain mukaan ja meillä on niitä oikeus pyytää jälkikäteen, mutta hakemukselle niitä ei tarvitse sitten mitenkään laittaa. Vielä kannattaa etukäteen varmistaa, että hakemuksen täyttäjällä on varmasti sähköinen tunnistautumismahdollisuus ja ne asiointivaltuudet kunnossa. Eli me käytetään tässä vahvaa tunnistautumista, suomi.fi-palvelua. Se on julkishallinnon yhteinen tunnistautumispalvelu ja siellä käy pankkitunnukset, mobiilivarmenne tai varmennekortti sitten tunnistautumismahdollisuutena. Ja kustannustukihakemukselle voi sitten kirjautua sellainen henkilö, jolla on siihen yritykseen nimenkirjoitusoikeus. Ja me tarkistetaan tämä patentti- ja rekisterihallituksesta, eli siellä tulisi olla sitten merkittynä sen kyseisen henkilön nimenkirjoitusoikeus sinne rekistereihin, jotta on sitten oikeutettu sen hakemuksen täyttämiseen. Jos haluaa valtuuttaa jonkun toisen henkilön edustamaan yritystä, niin se toimii tuolla suomi.fi-valtuudet-palvelussa. Sen voi käydä nyt jo tekemässä. Valitsemalla sieltä tuon yritysrahoituksen hakeminen nimisen valtuuden. Se on sama valtuus, mikä on myös tuolla Business Finlandilla ja ELY-keskuksella ollut käytössä. Eli jos niitä rahoituksia olette hakenut tuon valtuuden kautta, niin silloin se valtuus on teillä jo kunnossa. Ja samaan tapaan siis tunnistautuminen kuin mitä esimerkiksi verottajan palveluun. Eli jos verottajan palveluun on päässyt, niin sitten pitäisi toimia myös tänne meidän sähköiseen palveluun. Nyt sitten näytän vielä muutamia ruutukaappauksia tältä hakemukselta. Tuossa on osoite, johon tosiaan palvelu aukeaa sitten 7. päivä. Ja nyt oli noita edellä mainittuja seikkoja, jotka voi jo sitä ennen käydä varmistelemassa. Eli ihan ensimmäisenä hakemuksella konkreettisesti kysytään nyt hakemuksen laatijan tietoja. Se on nyt se henkilö, joka on vahvasti tunnistautunut sitten sinne palveluun. Ja hänen tiedothan me saadaan sitten Digi- ja väestötietovirastolta suoraan tuon tunnistautumisen kautta. Eli käytännössä tähän tarvitsee lähinnä täyttää nyt yhteystiedot sille henkilölle, jolta me saadaan niitä lisätietoja, jos tarvitaan. Eli puhelinnumeroa ja sähköpostia. Lisäksi voi ilmoittaa toisen sähköpostiosoitteen, mikäli haluaa sitten kustannustuki hakemuksesta sen päätöksen johonkin muuhun sähköpostiosoitteeseen kuin tähän, joka on se hakemuksesta lisätietoja toimittava henkilö. Eli päätös tulee sitten aina sähköpostiin. Se kannattaa myöskin huomioida tätä hakemusta tehdessä. Tämä yrityksen tila ennen koronapandemiaa on yksi näistä asioista, mitä Tuomo tuossa kävikin se läpi siinä kohtaa, kun käytiin läpi niitä asioita, jotka voi olla sitten tuen maksamisen esteenä. Eli laissa on säädetty, että yritys ei ole saanut olla vaikeuksissa EU-määritelmän mukaisesti 31.12.2019. Ja nyt ne määritelmät on tässä meidän sähköisellä hakemuksella nähtävissä. Siinä on pientä eroa sen mukaan, onko yritys pieni tai keskisuuri yritys vai onko sitten kyseessä suuri yritys.
Ja tuossa on nyt sitten nähtävillä ne kummatkin niin kuin määritelmät, ja kannattaa siitä sitten just tarkistaa sen oman yrityksen koko ja sitten se määritelmä, ja sitten tulee vastata kysymykseen, että koskeeko tämä määritelmä sitä edustettavaa yritystä 31.12.2019 ajankohdan mukaan. Osa noista tiedoista me pystytään tarkistamaan verottajan tiedoista, mutta tässä on nyt lisävakuutusta siitä, että varmasti tämä määritelmä ei sitten yrityksellä täyty. Liikevaihdon muutos kysytään myös sitten hakemuksella. Ja siellä on nyt sitten näitä valintoja tehtävänä, mistä äsken puhuttiin, että haluaako tuen perusteena käytettävän sitä huhtikuun liikevaihtoa yksistään, vaiko sitten sitä huhti-toukokuun liikevaihdon keskiarvoa, ja se on ensimmäinen valinta, joka tuolla on tehtävä. Sen lisäksi ollaan puhuttu nyt paljon siitä vertailukaudesta, ja se vähän eroaa riippuen siitä, että mikä on sen yrityksen perustamisajankohta, ja siitäkin on tuolla nyt sitten vielä varmistuskysymys, että onko kyseessä nyt se 1.3.2019 tai sen jälkeen perustettu yritys vai sitä ennen, ja siitä sitten vähän riippuu se vertailukauden ajankohta. Toi päätoimiala tosiaan näkyy sitten tässä palvelussa, kun sinne kirjautuu, ja jos hakijan yritys kuuluu sinne tuettavien toimialojen piiriin, niin silloin mitään lisäkysymyksiä mistään erityisen painamista syistä ei tarvitse täyttää, mutta mikäli se yrityksen päätoimiala ei olisi niissä asetuksella määriteltyjen toimialojen piirissä, niin hakemuksella ton toimialan jälkeen olisi sitten muutama lisäkysymys liittyen niistä erityisen painamista syistä, joihin sitten yritys haluaa vedota, jotta valtiokonttori sitten voisi myöntää sitä tukea huolimatta siitä, että ei kuulu sen tukea saavien toimialojen piiriin. Sen lisäksi tässä kysytään nyt sitten noita ALV-liikevaihtotietoja, ja jos ne on ilmoittanut kuukausi-ilmoituksella sekä tuolta vertailuajanjaksolta että sitten tukikaudelta, niin silloin niitä ei tarvitse hakemukselle täyttää, mutta jos niiltä ajanjaksolta on esimerkiksi osan aikaa kuulunut sinne vuosi- tai neljännesvuosi-ilmoitusten piiriin, niin sitten kannattaa valita tuo vaihtoehto tuolta, että on vuosi- tai neljännesvuosi-ilmoittaja ollut tämän kauden aikana, niin pystyy sitten täyttämään ne kaikki tähän hakemukselle käsin, jolloin meillä sitten on se kuukausitasoinen tieto käytössä, kun tehdään tätä hakemuksen käsittelyä. Palkkatiedot tulee suoraan tulorekisteristä, ja ne on sitten nähtävillä tuossa hakemuksella. Myöskin se arvonlisäveron myynti täytetään sitten aina käsin hakemukselle. Korvaushakemuskohdassa varsinaisesti nyt sitten syötetään ne tiedot, joiden perusteella sitä tukea haetaan. Eli meillä on tuolla alasvetovalikko, johon voi täyttää sitten ne kiinteät kulut, ja tosiaan palkkakulut meillä on tuolta tulorekisteristä käytössä jo suoraan. Eli tähän sitten täyttää niin monta riviä aina kullekin kuukaudelle, kuin mitä niitä erilaisia kiinteitä kuluja on ollut, ja vaihtoehdot on tuolla valittavissa alasvetovalikossa. Ja tällä sivulla voisit myös tarkistaa sen tilinumeron, joka me ollaan verottajalta haettu, eli jos siinä olisi vielä jotain tarkistettavaa, niin sitten voisi käydä sen uuden tilinumeron vielä sinne verottajan palveluun täyttämässä. Ja mikäli näin tekee, niin sitten kannattaa tallentaa tuo hakemus luonnostilassa ja palata sitten uudelleen sinne hakemukselle noin sen 7 päivän jälkeen, jolloin ne tiedot on sitten tänne meidänkin järjestelmään päivittyneet. Eli hakemuksen voi myös tallentaa luonnoksena, jos joku tieto tästä puuttuu. Viimeisenä täytettävänä kohtana on sitten just nämä muualta saadut korvaukset ja tuet, ja tässä on myös sitten alasvetovalikko, jossa on tarjottu ne kaikki tukimuodot, joita tulee tähän ilmoittaa, ja niistä sitten kerrotaan toi myöntämispäivä ja myönnetty määrä ja maksettu määrä, mikäli se olisi eri kuin toi myönnetty määrä, mutta valtiokonttori huomioi aina sen koko myönnetyn summan. Ja viimeinen sivu onkin sitten jo täällä nyt hakemuksella menossa, eli siellä voi tarkistaa kaikki
täyttämänsä tiedot. Tosiaan tässäkin kohtaa voi vielä tallentaa hakemuksen luonnoksena ja sitten tarvittaessa jotain lisätietoja tarkistella ja palata myöhemmin täyttämään, mutta jos toteaa, että kaikki tiedot on oikein, niin sitten hakemuksen voi meille lähettää. Ja huomauttaisin tässä kohtaa, että jos haluaa kopion siitä kaikesta lähettämästään tiedosta itselleen, niin se tulee sitten tallentaa tuossa lähettämisen jälkeen. Siellä on nappi tulosta ja siitä voi valita esimerkiksi tallenna PDF-nä tai toki myös ihan tulostaminen sitten riippuen siitä, että onko itsellä tulostinta käytössä. Onnistuu, mutta että jos haluaa dokumentoida itselleen sen lähettämänsä hakemuksen, niin hakemuksen lähettämisen jälkeen tuolla toiminnallisuudella, niin se sitten onnistuu. Me lähetetään sähköpostiin vahvistus hakemuksen vastaanottamisesta, ja siinä on myös sitten tämmöinen lähetystunnus, jota sitten tarvittaessa voi käyttää, jos on meihin yhteydessä. Mutta lähtökohta on se, että me ollaan hakijan yhteydessä, jos tarvitaan lisätietoja, ja päätös tulee sitten sähköpostiin. Jos me niitä lisätietoja haluttaisiin kysyä, niin meillä on aukeamassa sähköinen palvelu lisätietojen toimittamiseksi heinäkuun puolivälissä. Se tulee meidän www-sivuille sitten auki siinä kohtaa, kun se palvelu on siellä valmiina, mutta heinäkuun puolivälissä tämmöinen palvelu ollaan julkaisemassa. Ja lisätietoja tosiaan kustannustuesta löytyy Valtiokonttorin verkkosivuilta. Siellä on usein kysyttyjä kysymyksiä listattu. Ja jos sieltä ei löydy sitten vastausta siihen kysymykseen, joka itsellä on mielessä, niin meillä on puhelinpalvelu avautunut tänään. Eli sinne voi olla yhteydessä ja siellä on myös sähköpostiyhteys sitten, jos haluaa sinne laittaa kysymystä. Ja tosiaan toi laskuri ja se toimialalistaus on meidän verkkosivuilla käytössä nyt jo, jos niitä haluaa käydä katsomassa. Ja muutoin sitten hakemus ja sitä tukeva chat-palvelu niin avautuu 7. päivä heinäkuuta, eli ensi viikolla. Kiitoksia mun puolesta. Haluatko Tuomo vielä sanoa? Mä kiitän myös omasta puolestani. Olitte kuulemassa meidän webinaaria, niin kuin Tuuli kertoi, niin lisää kysymyksiä me vastataan nettisivuilla tai sitten suoraan meihin olemalla yhteydessä. Tämä esitysmateriaali tulee jakoon ja on mahdollista saada myös sitten englannin ja ruotsin kielellä. Tullaan toimittaa se myöhemmin teille. Toimialalistaus on varmasti se, mikä tässä vaiheessa niin kuin isoa osaa yrityksistä kiinnostaa. Toimialalistauksen pääsee katsoa Valtiokonttorin nettisivuilta, niin kuin Tuuli tuossa omassa esityksessään esittelikin, sieltä pääsee hakemaan, että kuuluuko oma toimiala tuen saajien piiriin. Ja viime kädessähän se löytyy myös sieltä valtioneuvoston asetuksesta, eli sieltä käsin pääsee toki myös sitten katsomaan, että mitkä toimialat tämän tuen piirissä on. Mutta kiitän omasta ja Valtiokonttorin puolesta, että olitte kuulolla.